Golf on loistava liikuntamuoto kaikenikäisille. Seutukunnan vilkkain golfkeskus on Nokia River Golf vajaan puolen tunnin ajomatkan päässä Tampereen keskustasta. Miljöö ja harjoituspaikat Riverissä ovat upeita. Riverin syksy on täynnä tapahtumia. Tämähän on tosi vilkas ja tapahtumarikas syksy, eli ensimmäisenä tästä 12.8. vietetään tämmöistä isoa Rio Golf-tapahtumaa, joka on ihan ainutlaatuinen tilaisuus Suomen olosuhteissa. Ja sinne me tietysti odotetaan tosi paljon porukkaa ja niin uusia kuin vanhojakin lajiharrastajia. Ja varmaan on tulossa mielenkiintoinen tapahtumapäivä siitäkin. Syyskuussa avataan myös Riverin uusi osa Rock-kenttä. Kyllähän valtava määrä on kyselyjä tullut ja tietenkin tässä aiemmin kesällä oli se, että koska avataan ja moneen oli se yllätys, että se avataankin joku tänä kautena. Että kyllä siinä valtavat odotukset on pelaajilla sen suhteen ja kenttä on jo tällä hetkellä siinä kunnossa, että voitaisiin ihan lyöntipaikkojen väyliä ja viheröiden puolesta vaikkapa avata, mutta tietysti paljon muuta on vielä tehtävä tämän kentän hoidon lisäksi, että ei nyt ihan vielä, että maltetaan vielä tässä se noin kuukausi ja sitten se räjähtää. Kysy loppukauden rajut jäsen- ja pelimaksutarjoukset toimistolta. Nokia River Golf. Laatua elämään.